Suomen tapahtumia vuodelta 1962. No, tammi ja helmikuu kuluivat aika pitkälle politiikassa. Tammikuussa pidettiin presidentin valitsijamiesvaalit, sitten helmikuun alkupäivinä eduskuntavaalit, jotka olivat ennenaikaisia, ja sitten helmikuun puolessa välissä valitsijamiesten kokous. Kuten odotettua, Kekkonen voitti selvällä äänten enemmistöllä presidentinvaalit, saa 199 ääntä. Hänen kolme vasemmistolaista vastaehdokastaan jakoivat sitten loput 101 ääntä. Eduskuntavaaleissa toisaalta sosiaalidemokraatit romahtivat, mutta skugilaisetkaan, eli vähemmistösosiaalidemokraatit, eivät paljonkaan hyötyneet. Sen sijaan maalaisliitto voitti paikkoja, mutta yllättäen niin voitti oppositiopuolue Kokoomuskin. Ja huhtikuussa 1962 sitten, ja silloin vasta 39-vuotias valtiotieteen tohtori Ahti Karjalainen maalaisliitosta kokosi keskusta-oikeistolaisen hallituksen, joka istui joulukuun 1963 asti. Suomessa oli kesä 1962 eräs 1900-luvun kahden viimeisen kolmanneksen kylmimmistä ja sateisemmista kesistä. No niin, hieman tarkemmin näitä tapahtumia. Ensimmäisenä tammikuuta Pieksämäen ja Varkauden kauppalat, siis Etelä- ja Pohjois-Savossa, siinä järjestyksessä muuttuvat kaupungeiksi. 7. helmikuuta raumalainen suunnistusseura Rastilukko perustettiin. 23. toukokuuta oikeusministeriö määräsi Jyväskylän raastuvan oikeuden takavarikoimaan yhdysvaltalaisen Henry Millerin epäsiveelliseksi katsotun romaatin gravun kääntöpiiri. Englannin kielellä vuonna 1934 ilmestyneen teoksen oli suomentunut Pentti Saarikoski ja julkaissut jyväskyläläinen Gummerus. Teoksen julkaisukielto oli kumottu Yhdysvalloissa vuonna 1970. Viidentenä lokakuuta Jorvaksen tie jouduttiin sulkemaan liikenteeltä Espoo-Lahdessa tiepenkereen sortumisen vuoksi. 10. marraskuuta presidentti Kyösti Kallion patsas paljastettiin eduskuntatalon viereisessä puistikossa Helsingissä. Patsaan veisti presidentin poika Kalervo Kallio. Edellisessä joulukuussa oli sitten paljastettu eduskuntatalon toisen julkisivupäädyn edustalla presidentti Svinhufvudin patsas. Ja toisella edustalla taas sitten oli aikoinaan paljastettu K.J. Stolbergin patsas. Stolberg ja Svinhufvud seisoivat, kun taas sitten Kallio istui, koska puhemiehenä yleensä istui. Sitten myöskin 10. marraskuuta Helsingin yliopiston dogmatiikan, siis kristinopin professori Osmo Tiilillä ilmoitti eroavansa luterilaisesta kirkosta. Ero astui voimaan joulukuussa 1962 ja sitten kuolemaansa, eli joulukuun 1972 mennessä hän ei liittynyt mihinkään muuhun kristilliseen yhteisöön, eli hän oli virallisesti seurakunnaton ja kirkoton henkilö. Toisena joulukuuta ensimmäinen lastenkamarikonsertti järjestettiin Helsingissä.